Kiitetty on Jumalamme, alati nyt aina ja iankaikkisesta, iankaikkiseen. Aamen. Kunnia olkoon sinulle, meidän Jumalamme, kunnia sinulle. Taivaallinen kuningas, lohduttaja, totuuden henki, joka paikassa oleva ja kaikki täyttävä, hyvyyden lähde ja elämän antaja, tule ja asu meissä ja puhdista meidät kaikesta synnin pahuudesta sekä pelastaa hyvä meidän sielumme. Pyhä Jumala, pyhä väkevä, pyhä kuolematon, armahda meitä. Pyhä Jumala, pyhä väkevä, pyhä kuolematon, armahda meitä. Pyhä Jumala, pyhä väkevä, pyhä kuolematon, armahda meitä. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle nyt aina ja iankaikkisesti, aamen. Kaikkein pyhin kolminaisuus, armahda meitä, Herra, puhdista meidät synneistämme. Valtias, anna anteeksi rikoksemme, pyhä tule ja paranna heikkoutemme sinun nimesi tähden. Herra, armahda, Herra, armahda, Herra, armahda. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle nyt aina ja iankaikkisesti, aamen. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä joka päiväinen leipämme ja anna meille anteeksi velkamme niin kuin mekin annamme anteeksi velallisillemme. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun Isä, Poika ja Pyhä Henki on valkunta, voima ja kunnia nyt ja aina ja iankaikkisesti. Aamen. Herra, armahda, Herra, armahda, Herra, armahda, Herra, armahda, Herra, armahda, Herra, armahda. Herra, armahda, Herra, armahda, Herra, armahda, Herra, armahda, Herra, armahda, Herra, armahda. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle nyt aina ja iankaikkisesti. Aamen. Tulkaa, kumartakaamme meidän kuningastamme Jumalaa. Tulkaa, kumartukaamme ja langetkaamme Kristuksen meidän kuninkaamme ja Jumalamme eteen. Tulkaa, kumartukaamme ja langetkaamme itse Kristuksen meidän kuninkaamme ja Jumalamme eteen. Kiitä minun sieluni Herraa, suuresti sinua ylistetään, Herra minun Jumalani. Ylistys ja loisto ovat pukusi, kun pukeudut valoon niin kuin vaatteeseen. Kuinnahan sinä pingotat taivaan, hän kattaa taivaan salit vesillä, pilvet hän asettaa astimikseen, hän joka kulkee tuulten siivillä. Hän tekee hengistä sanan saattajiaan ja leimoavista liekeistä palvelijoitaan. Hän laski maan perustan, se on lujaa horjumatta, se pysyy ajasta aikaan. Syvyys on kietonut sen vaatteen tavoin, vedet lepäävät vuorten yllä, mutta sinä nuhtelet niitä ja niiden on paettava. Pelon valtaan ne joutuvat, kun ukkosesi järjyy. Vuoret kohoavat ja tasangot laskeutuvat kukin kohdalleen, jonka niille perustit. Sinä asetit rajan, jota vedet eivät ylitä, eivätkä ne palaa peittämään maata. Hän puhkaisee lähteitä rotkoihin, vuorten keskellä vedet virtaavat. Ne juottavat kaikki pellon eläimet, villiaasit saavat vettä janoonsa. Niiden äärellä pesivät taivaan linnut, kallioiden keskeltä kuuluu niiden ääni. Hän kastelee vuoria taivaan saleistaan. Sinun töittesi hedelmästä maa saa ravintonsa. Hän kasvattaa ruohon karjaa varten ja kasvit ihmisiä palvelemaan. Hän tuottaa leivän maasta. Ja viini tekee iloiseksi ihmisen mielen, öljystä kiiltävät kasvot loistavat ja leipä vahvistaa hänen sydäntään. Ravituiksi tulevat tasangon puut, Libanonin seetrit, jotka sinä istutit. Niihin tekevät varpuset pesänsä, niistä saa haikarakotinsa. Korkeat vuoret ovat kauriita varten, kalliot pakopaikka jäniksille. Hän teki kuun ja kamaan aika ja aurinko tietää laskemisensa hetken. Sinä asetat pimeyden ja tulee yö, sen aikana kaikki metsän eläimet hiipivät esiin. Nuoret leijonat karjuvat saalistaan ja etsivät itselleen ruokaansa Jumalalta. Aurinko nousee ja ne kokoontuvat, ne lepäävät luolissaan. Ihminen lähtee työhönsä ja hertaa töissään, kun ne siltä saapuu. Kuinka suuremmoiset ovat tekosi, Herra, olet tehnyt viisaasti kaiken. Koko maa on täynnä sinun luotujasi.
Niin merikin tuo suuri aava, siellä on matelijoita, joilla ei ole määrää, pieniä eläimiä suurten seassa. Siellä kulkevat laivat ja tuo merihirviökin, jonka loit siellä telmimään. Kaikki luotusi odottavat sinua, ne odottavat, että annat niille ruoan ajallaan. Kun sinä niille annat, ne kokoavat sitä, kun avaat kätesi hyvyytesi, ravitsee aivan kaikki. Kun käännyt pois, ne hätääntyvät, sinä otat niiden hengen ja ne kuolevat ja palaavat tomuun. Sinä lähetät henkesi ja niin ne luodaan, näin sinä uudistat maan kasvot. Olkoon Herran kunniaikuinen, iloitkoon Herra teoistaan. Hänen katseestaan maa järisee, hänen kosketuksestaan vuoret savuavat. Minä laulan Herralle koko elämäni ajan, soitan sävelin ylistystä Jumalalleni niin kauan kuin saan elää. Olkoon mietteeni hänelle mieleen, niin minä saan iloita Herrasta. Hävitkööt synnintekijät maasta, hävitkööt laittomat niin, ettei heitä enää ole. Kiitä minun sieluni Herraa. Aurinko tietää laskemisensa hetken, sinä asetat pimeyden ja tulee yö. Kuinka suuremmoiset ovat tekosi, Herra, olet tehnyt viisaasti kaiken. Kunnia olkoon isälle ja pojalle ja pyhälle hengelle nyt aina ja iankaikkisesti, aamen. Hallelujaa, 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 kunnia olkoon sinulle, Jumala. Hallelujaa, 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 kunnia olkoon sinulle, Jumala. Hallelujaa, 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 kunnia olkoon sinulle, Jumala. Rukolkaamme rauhassa Herraa. Rukolkaamme Herralta rauhaa turkeudesta ja meidän pelastustamme. Rukolkaamme Herralta koko maailmalle rauhaa, Jumalan pyhille kirkkoille kestävyyttä ja kaikkien yhdistymistä. Rukolkaamme Herraa tämän pyhäkön ja täällä uskossa, hartaudessa ja Jumalan pelossa käyvien puolesta. Rukolkaamme Herraa metropoliittamme Arsenin arvoisain pappien Kristuksessa, diakonien jokaisen kirkossa palvelevan ja kirkkokansan puolesta. Rukolkaamme Herraa tasavallan presidentin, julkisen vallan ja kaikkien maamme vastuunkantajien puolesta. Rukolkaamme Herraa tämän pyhän luostarin, kaikkien kaupunkien ja maakuntien ja niiden uskovien asukkaiden puolesta. Rukolkaamme Herralta hyviä säitä, runsaita maan hedelmiä ja rauhallisia aikoja. Rukolkaamme Herraa kaikkien matkustavien, sairaiden, kärsivien, vangittujen ja heidän pelastumisensa puolestaan. Rukolkaamme Herraa päästämään meidät kaikista vaikeuksista, vihasta, vaarasta ja hädästä. Puolusta varjele ja armahda meitä, Jumala, ja pelasta meidät armollasi. Muistaen pyhintä, puhtainta, siunatuinta ja kunniakkainta valtiotartamme Jumalan synnyttäjää, ainaista neitsyttä Mariaa ja kaikkia pyhiä, antakaamme itsemme toinen toisemme ja koko elämämme Kristuksen Jumalan haltuun. Sinun taloos, Herra. Sinulle Isä, poika ja pyhä henki kuuluu kaikessa kirkkaus ja kunnia, sinua me kumarramme nyt ja aina ja iankaikkisesti. Se mies, joka ei vaella jumalattomain neuvossaan. Halleluja, halleluja, halleluja. Sillä Herra tuntee vaurskasten tien, mutta jumalattomain tie hukkuu. Halleluja, halleluja, halleluja. Palvelkaa Herra pelolla ja iloitkaa hänen edessänsä vahvistuksellaan. Halleluja, halleluja, halleluja. Autuvat ovat kaikki, jotka hänen halleluja, halleluja, halleluja. Nouse, Herra, pelasta minut, minun Jumalani. Halleluja, halleluja, halleluja. Herra, saa pelastus sinun sielunsasi, tulkoon sinun kansallesi. Halleluja, halleluja, halleluja. Kunnia olkoon isällä ja pojalla ja
Kristi. Amen. Halleluja, halleluja, halleluja. Halleluja, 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 kunnia olkoon sinulle Jumalan. Halleluja, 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 kunnia olkoon sinulle Jumalan. Halleluja, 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 kunnia olkoon sinulle Jumalan. Paki, paki, mira, Господь, помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, прегословенную, славную ладительницу, Богородицу и преснодею Марию, с усинствием помянувше, сами себе друга, живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко Твоя держава Твоя, царство и сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Хера мира мура сидула куле минула, куле минула мой хера. Хера мира мура сидула куле минула, ота корби си мину нали ми кур мина сидула куда, куле минула мой хера. Herra, aseta vartios huuleni, pane vahva ovi huulilleni. Älä anna minun sydämeni hairahtua puhumaan pahaa, älä anna minun etsiä tekosyitä synneilleni yhdessä lainrikkojien kanssa. Minä en liittoudu heidän valittujensa kanssa, vaan nuskas ojentaa minua lempeästi ja nuhtelee minua, mutta syntisen öljy älköön voidelko päätäni. Vielä myös rukoukseni on saava ihmisten hyväksynnän. Heidän tuomarinsa syöstiin surman suuhun lähellä kalliota. Vielä he kuuntelevat minua, sillä puheeni olivat lempeitä. Niin kuin savi maassa murenee, niin ovat meidän luumme hajallaan tuonelan porteilla. Sinuun, Herra, Herra, minun silmäni katsovat, sinuun minä panen toivoni. Älä vie minulta henkeäni. Varjele minut paulalta, jonka he minulle virittävät, niiden ansoilta, jotka rikkovat lakia. Langetkoot syntiset verkkoon, jonka hän heittää heidän ympärilleen. Minä olen yksin, pian minä katoan. Minä huudan ääneni, Herraa, ääneni anelen, Herraa, minä vuodatan pyyntöni hänen eteensä. Minä kerron hänen edessään ahdistukseni. Kun henkeni minusta jo loppuu, sinä tiedät polkuni. Tälle tielle, jota kuljen, he virittivät minulle ansan. Minä katson oikealle puolelleni ja havaitsen, ettei ole ketään, joka tunnistaisi minut. Minä en voi enää paeta, eikä kukaan piittaa sielustani. Herra, sinua minä huudan avukseni, minä sanon, sinä olet toivoni minun osani elävien maassa. Tarkkaa minun pyyntöäni, sillä jouduin syvästi nöyrtymään. Vapauta minut vainoojistani, sillä he käyvät minua voimakkaammiksi. Vie sieluni pois vankilasta, niin saan ylistää sinun nimeäsi. Vanhuskaat odottavat minua ja minä saan sinulta palkkani. Syvyyksistä minä huudan sinua, Herra, Herra, kuule minun ääneni. Tarkatkoot korvasi minun rukoukseni ääntä. Jos sinä tarkkailet laittomuuksia, Herra, Herra, kuka silloin kestää, mutta sinä tarjoat sovituksen. Herra, sinä levitit omasta tahdostasi kätesi ristille, suojette me saisemme sitä kuomartaa. Vastan rukouksen pidettäväisyyden ja nopeuden tekojen hyvin kirkastamina, sinä hyvä ja ihmisiä rakastava. Sinun nimesi vuoksi odotan sinua, Herra, minun sieluni odottaa sanaasi. Yhden armollinen Herra, pyhi suuresta laupeudestasi pois minut monet syntini, ja te on ihmisiä rakastava minut tänä pidettämiseen vikona kelvolliseksi, luoman puuten sieluin katseni ristisi, ja sitä rakkaudella suoteremaan. Minun sieluni panee toivonsa Herraan aamuvartion hetkistä aina yöhön saakka. Aamuvartion hetkistä alkaen pankoon Israel toivonsa Herraan.
Ой, сурда ихмета, меняеме пунья, но ли Христос умилися стена улито. Майла кумарта силия, сен валайся манавота, сурья дристинуайма. Сенеки иксин полта састайсет, енгет ясен мерки, обитайдат куйто. Herra, suo armon suuri on hänen lunastuksensa. Hän lunastaa Israelin kaikista sen laittomuuksista. Tulkaa uskovaiset, kunnioittakaamme marttyri Johanneksen muistoa, sillä Jumalallisen innon valossa hän julisti Kristuksen ilosanomaa. Hänen työnsä edelmänä rakennettiin kirkko, jossa toimittiin veretöntä uhria, ja viimein jäänet itsensä kannettiin marttyri uhina Jumalalle. Kiittäkää Herraa kaikki kansat, ylistäkää häntä kaikki kansakunnat. Tulka kunnioitakaamme pyhä Johannesta, palava uskon marttyria ja tunnustaja, joka julisti isiensä uskoa, säilyttäen lopun asti vakaumuksensa. Nyt hän kutsuu meitä sovintoon ja anteeksi antoon, jotta nyt täytäisimme käsken, jonka Kristus on antanut. Näkevään Herran armo meitä kohtaan, hänen totuutensa pysyy iankaikkisesti. Kristusta sinä, Johannes, rakastit koko sydämestäsi, maallisi ja ajattelematta halusit häntä ainoata palvella. Palavassa innossasi et käsittänyt, että panettelijoiden joko halusi sinut surmata, ja viattomana kuli koti oma Golgatasi. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle. Ylistäkäämme tänään hirjan pasuna, väsymätöntä Kristuksen julistaja, sonkajan rannan opettaja, palava sieluista Johannesta. Ymmärtämätön joukio riesoi viääntä vastaan, ja syksi hänet marttyyri kuolemaan. Mutta nyt hän karkeloi taivaan kunniassa ja rukoilee pelastusta meidän sieluillemme. Nyt aina ja iankaikisesti, aamen. Punaisen meren kirkyi voinoi, aviota tuntemattoman morsiamen kuva. Siellä nähtiin Mooses veten jakajana, täällä Gabrielimen palvelijana. Silloin Israel kulki kuivin jaloin auki syvyyden. Nyt neitsyt synnytti siemenettömästi Kristuksen, niin kuin mekin Israelin kuljettua pysi läpi pääsemättömänä. Niin myös puhdas neitsyt Immanuelin synnytettyä pysyi neitsenä. Jumala sinä oleva ja ennen kaikkia aikoja ollut, ja ihmisenä ilmestyneet armona meitä. Se on viisautta, olkaamme vakaat. Oi Jeesus Kristus, sinä pyhän kunnian iän, kaikki sen taivaallisen isän pyhän atovan iana valkeus. Elettyämme auringon laskun, nähtyämme ilan voiton. Me veisaten yhdistämme Jumala, Isä, Poika ja Pyhä Henkeään. Jumalan Poika, elämänantaja, kohtuullista on, että sinulle kaikina aikoinaan hartainäänin yhdistystä veisataan, sen tähden maailma sinua yhdistää. Thank you.
Asettakoon siis luotettavat todistajat ja osoittakoon olevansa oikeassa, niin että toiset voivat kuulla ja myöntää. Totta on, minun todistajani sanoo, Herra, olette te, Israel, sinä, jonka olen valinnut palvelijakseni, ja teidän tulee tuntea minut ja uskoa minuun, ymmärtää, kuka minä olen. Ennen minua ei ole Jumalaa syntynyt, eikä ollut, eikä minun jälkeeni tullut, eikä tule. Minä yksin olen Herra, ei ole muuta pelastajaa kuin minä. Minä olen puhunut, minä olen pelastanut, olen ilmaissut teille tahtoni, minä itse ei kukaan muu. Te olette minun todistajani, sanoo Herra, minä olen Jumala, olen nyt ja aina. Kukaan ei voi väistää minun kättäni. Kuka voi tehdä tyhjäksi minun tekoni? Näin sanoo Herra teidän lunastajanne Israelin pyhä. Minkä teen Babylonille, sen teen teidän tähtenne. Minä murran kaikki sen portit ja valitukseksi muuttuvat kaldealaisten ilohuudot. Se on viisautta. Salomon viisauden kirjasta. Kuulkaamme. Vanhurskaasten sielut ovat Jumalan kädessä, eikä vaiva saavuta heitä. Tyhmien silmissä he tosin näyttävät kuolleilta, ja heidän eroansa täältä pidetään onnettomuutena. Heidän lähtöänsä meidän tykyämme perikatona, mutta he ovat rauhassa. Sillä vaikka heitä kuritetaankin ihmisten mielestä, niin heidän toivonsa on täynnä kuolemattomuutta. Ja kärsittyänsä vähän kuritusta he saavat osaksensa paljon hyvyyttä, sillä Jumala koetteli heitä ja havaitsi heidät itselleen arvollisiksi. Niin kuin kultaa sulatusuunissa hän heitä koetteli ja niin kuin uhrilahjan hän otti heidät vastaan. Sinä aikana, jolloin heitä etsiskellään, he loistavat kirkkaasti ja niin kuin kipinät oljissa he nopeasti rientävät. He tuomitsevat pakanoita ja hallitsevat kansoja.
ja Herra on oleva heidän kuninkaansa iankaikkisesti. Ne, jotka häneen turvaavat, käsittävät totuuden ja uskovaiset pysyvät hänen tykönänsä rakkaudessa, sillä hänen valittujensa osaksi tulee armo ja laupeus. Se on viisautta. Salomon viisauden kirjasta. Kuulkaamme. Näin sanoo Herra, vanhuskas pääsee lepoon, vaikka hän varhainkin kuolee. Sillä kunnioitettu vanhuus ei ole sama kuin pitkä ikä, eikä sitä mitata vuosien luvulla. Vaan ymmärtäväisyys on ihmisen oikea harmaapäisyys, ja nuhteeton elämä oikea vanhuus. Jumala rakasti häntä, koska hän oli hänelle otollinen, ja hänet otettiin pois, koska hän eli syntisten joukossa. Hänet temmattiin täältä, ettei pahuus eksyttäisi hänen ymmärrystänsä, eikä vilppi johtaisi harhaan hänen sieluansa. Sillä pahuuden lumaus saa unohtamaan hyvän, ja himon temmellys muuttaa viattoman mielen. Hän kypsyi varhain ja saavutti siten pitkän iän. Sillä hänen sielunsa oli Herralle otollinen, sen tähden se riensi pois pahuuden keskeltä. Ihmiset näkevät sen, mutta eivät ymmärrä, eivät myöskään ajattele sitä, että armo ja laupeus on hänen valittujensa osa, ja että hänen huskaistansa pidetään huoli. Kristuksen pidettävän tuomioistuimen edessä. Anna Herra. Muisteltuamme kaikkein pyhintä, puhtainta, siunattuinta, kunniallista valtiotarttamme Jumalan synnyttäjää, ainaista neitsyttä Mariaa ja kaikkia pyhiä, antakaamme itsemme toinen toisemme ja koko elämämme Kristuksen Jumalan haltuun. Sinun kaltuasi, Herra. Sillä sinä olet hyvä ja ihmisiä rakastava Jumala, ja me kunniades kannamme sinulle Isä, Poika ja Pyhä Henki, nyt ja aina ja iankaikkisesti. Aamen. Rakkautele kaikille. Niin myös sinun engellesi. Kumartukaamme Herran edessä. Voima kiitetty ja ylistetty on Isä, Poika ja Pyhä Henki nyt ja aina ja iankaikkisesti. Voi
nostan katseeni sinun puoleesi, joka asut taivaassa. Niin kuin orjat katsovat isäntiensä käsiin, niin kuin palvelijattaret emäntänsä käsiin, niin meidän silmämme katsovat Herraan Jumalaamme, kunnes hän armahtaa meitä. Armahda meitä, Herra, armahda meitä, aivan liikaa me olemme kokeneet väheksyntää, ylemmäärin se täyttää sielumme. Kohdatkoon pilkka menestyviä ja häväistys ylimielisiä. Herran martyrit, te pyytätte joka ainoan paikan ja parannatte jokaisen taudin. Me pyydämme nyt teitä rukoilemaan puolestamme, jotta silloin me pääsisivät vihollisen verkoista irti. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle. Pojekoon jokainen kieli ylistämään Pyhä Johannestaan, sonka ja rantan kasvatijan, Ilomantsin seudun ja pohjoisen Karjalan valistajan, kaikki sukukunnat, kaikki miehet ja naiset, nuoret ja vankat, sepelekämme ylistyksen oma martyrimme, sillä maailman herja puheista pitämättä, hän ei lakannut kivailemasta oikean uskon puolesta, niin taivaallisen kunnian kaunistamana, hän rukoilee Jumala antamaan meille suuren laupeuden. Nyt aina ja iankaikisesti, aamen. Oi puhdas avion käymätön äiti, martyrien ja pyhittäjien joukot veisaavat ylistystäsi. Heidän joukossa on sinua kunnioita tunnustajamme Johannes, ja me annamme sielua rukoile vaiemusta tälle pyhälle seudulle ja koko kansallesi. Herra, nyt sinä annat palvelijasi rauhassa lähteä niin kuin olet luvannut. Minun silmäni ovat nähneet sinun pelastuksesi, jonka olet kaikille kansoille valmistanut. Valon, joka koittaa pakana kansoille, kirkkauden, joka loistaa kansallesi Israelille. Pyhä Jumala, pyhä väkevä, pyhä kuolematon, armahda meitä. Pyhä Jumala, pyhä väkevä, pyhä kuolematon, armahda meitä. Pyhä Jumala, pyhä väkevä, pyhä kuolematon, armahda meitä. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle nyt aina ja iankaikkisesti, aamen. Kaikkein pyhin kolminaisuus, armahda meitä, Herra, puhdista meidät synneistämme. Valtias, anna anteeksi rikoksemme, pyhä tulee ja paranna heikkoutemme sinun nimesi tähden. Herra, armahda, Herra, armahda, Herra, armahda. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle nyt aina ja iankaikkisesti, aamen. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä jokapäiväinen leipämme ja anna meille anteeksi velkamme niin kuin mekin annamme anteeksi velallisillemme. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun isä poika pyhä henki on valkunta, voima ja kunnia nyt ja aina ja iankaikkisesti. Aamen. Martyri Johannes oikea karkeloisi peleitenä hoitajana taivaissa, ja kansamme esikoisena pyhien kuorossa. Sillä sinulta samalla niin olaen toimi oikean uskon puolesta kuoleman asti. Jäänen rukouksen se tähden pelasta meidän sielumme. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle nyt aina ja iankaikkisesti, aamen. Sinun kautasi on Jumalan synnyttäjä, tulijan kaikkisuudesta kätkittyjä hengelinkin käsittämätön salaisuus maan päällä asuville ilmisaatetuksi. Ilmesty kahden luonnon yhteen sulattomattomassa yhtymisessä liaksi tullut Jumala Kristus, joka omasta vapaasta talosta naristi kärsimään meidän tähtömerisin vaivat, hierätäen sen kautta ensin luodun alemin ja pelastaen kuolemasta meidän sielumme. Armahda meitä Jumala sinun suuresta armostasi, me
kuka olemme sua, kuule ja armahda. Herra armahda. Vielä rukoilemme metropoleettamme Arsenin puolesta. Herra armahda. Vielä rukoilemme valkuntamme päämiehen ja koko esivallan puolesta. Herra armahda. Vielä rukoilemme autoaiden aina muistettavien tämän pyhän luostarin rakentajien ja kaikkien täällä ja kaikkialla lepäävien nukkuneiden oikeauskoisten kristittyjen puolesta. Herra armahda. Vielä rukoilemme tämän pyhän luostarin johtajalle arkkimandreille Sergeille ja koko vedestölle sekä kaikille kristivelillemme ja sisarillemme armoa, elämää, rauhaa, terveyttä, pelastusta, Jumalan huolenpitoa, syntien sovitusta ja anteeksi antamista. Herra armahda. Oi sielujen ruuminen, parantajan öyrysti särjätyin sydämiimme lankeamme eteesi ja valittain huudamme sinulle parana epidemiaan sairastuneet palvelijasi. Päästeidät sielujen ruumiin kärsimyksistä armollasi anneille anteeksi kaikkien rikkomuksensa, jotka ovat vapaasta tahdostaan tai tahtomattaan tehneet ja pian nosta heidät sairasvuoteeltaan. Me rukoilemme sinua, kuule ja armahda. Herra armahda. Sinä, joka et taida syntisten kuolemaa, vaan että kääntyisivät, eläisivät, armada, sairastavat palvelijasi ja laupeudessasi käske sairauden kaiken kärsimyksen, kivun, vilun ja kumeen poistua, ojena kätesi ja kootaida terveinä vuoteistaan, kuten Jairuksen tyttären, me rukoilemme sinua, kuule ja armahda. Herra armahda. Sinä, joka kosketuksellasi ajoit kuumeen Pietarin anopista, parana nytkin laupeudellasi suuresti kärsivät paljasi terveeksi heidän sairaudestaan. Me hartaasti rukoilemme sinua parannuksen lähde, kuule ja armahda. Herra armahda. Vielä rukoilemme tämän pyhän ja korkearvoisen temppelin lahjan tuojan ja kauhistajain täällä työtä tekevien, veisaavien ja rukoilevan kirkkokansan puolesta, joka hartaasti odottaa sinulta suurta ja runsasta armoa. Herra armahda. Sillä sinä olet armollinen ja ihmisiä rakastava Jumala, ja sinulle Isä, Poika ja Pyhä Henki me kunnia edes kannamme, nyt ja aina ja iankaikkisesti. Aamen. Se on viisautta. Siunaa. Kiitetty olkoon aina oleva Kristus meidän Jumalamme, alati nyt aina. Ja iankaikkisesta ja kaikkiseen. Aamen. Taivaallinen kuningas ohjaa maamme hallitusta, vahvista uskomme. Hillitse vihollisuudet, anna maailmallesi rauha. Varjele tätä luostariamme. Edesmenneet isämme, äitimme, veljemme ja sisaremme. Saata vanhuskauden majoihin ja meidän synnin katumuksemme ja tunnustuksemme. Ota hyvyydestä se ihmisrakkaudestasi vastaan. Herra, minun elämäni valtias, esti mustalaiskuuden, velttouden, vallanhimon ja turhan puumisen henki. Anna minulle sinun palvelijalle sielun puhtauden, nöyryyden, kärsivällisyyden ja rakkauden henki. Oi kuningas Herra, anna näiden rikoksen ja näiden veljeni tuomitsisi, sillä siunat tulet sinä iankaikkisesti. Aamen. Kunnia olkoon sinulle Kristus, meidän Jumalamme, meidän toivomme kunnia sinulle. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle nyt aina ja iankaikkisesti. Aamen. Herra armahda. Siunaa. Kristus tosi Jumalamme kohtaan näitensä ja rukouksien tähden, kunniallisen eläväksi tekevän ristin voimalla, yhden kunniallisen ja korkeasti kiitettyjen apostolien, Jumalan kantajan, pyhittäjän isiämme, kiimeiden tekijäin Sergejä, Herman Valamolaisen, Arsenin Konevitsilaisen, Aleksanteri Syväriläisen, Riipon Petsimolaisen, Herman Alaskalaisen, Nasari Antikaja, Johannes Valamolaisten ja kaikkien valamon pyhien, Serapin Sarvelaisen,
Marttyyrinä tunnustetaan Johannes Sonkaran taalaisen, jonka pyhä mustaa tänään kunnioittain vietämme. Pyhän Teofilaktoksen Nikomedian piispan ja pyyttäjiä Lasaria Apanasi Murmalaisten, joiden pyhä mustaa myös tänään vietämme. Pyhän vanhukkaiden, heränsä vanhempien Joakimin Annan ja kaikkien hyviensäisrukouksien tähden. Antako meitä pelastukoon yhdessään ja ihmisrakkoissaan. Meidän isällämme Pyhimmälle, ekumeniselle patriarkalle Bartolomeuselle ja korkeasti pyytetylle isällämme Jeksenin ja koko Suomen arkkipiispalle Lerolle ja korkeasti pyytetylle isällämme Kuopion ja Karjalan metropolitalle Asinille ja korkea-arvoiselle isällämme Akimanita Sergeille ja tämän pyhälostarin veljestölle sekä kaikille ortodoksisille kristityille annaille ja pitkäikä ja varjele. Kiitetty on Jumalamme, alatti nyt aina ja iankaikkisesta iankaikkiseen. Aamen. Tulkaa, kumartakaamme meidän kuningastamme Jumalaa. Tulkaa, kumartukaamme ja langetkaamme Kristuksen meidän kuninkaamme ja Jumalamme eteen. Tulkaa, kumartukaamme ja langetkaamme itse Kristuksen meidän kuninkaamme ja Jumalamme eteen. Armahda minua Jumala suuressa armossasi, pyyhi pois minun rikkomukseni suuren laupeutesi tähden. Pese minut puhtaaksi rikoksestani, puhdista minut synnistäni. Minä tiedän rikokseni, minun syntini on aina minun edessäni. Sinua ainoaa vastaan olen tehnyt syntiä, olen tehnyt pahaa sinun edessäsi. Sinun sanasi ovat tosia, sinä olet oikeassa ja voitat, kun oikeutta käydään sinua vastaan. Katso vääryyden teoista, olen saanut syntyni synnin teossa, äitini minut halusi. Sillä katso, sinä rakastat totuutta, viisautesi kätketyt salat sinä ilmaisit minulle. Viimon minut iisopilla niin puhdistun, pese minut niin tulen lunta valkeammaksi. Sinä saat minut kuulemaan iloa ja riemua, nöyryytetyt luuni pääsevät iloitsemaan. Käännä kasvosi pois synneistäni, pyyhi pois kaikki rikokseni. Luo minun puhdas sydän, Jumala, uudista sisimpääni vilpitön henki. Älä karkota minua kasvojesi edestä, äläkä ota minulta pois pyhää henkeäsi. Anna minulle pelastuksesi riemu ja vahvista minua henkesi johdatuksella. Minä opetan lairikkoille tiesi ja jumalattomat palaavat sinun luoksesi. Jumala, pelastukseni Jumala, vapauta minut vaikka vuodatin meren, niin minun kieleni riemuitsee sinun vanhurskaudestasi. Herra, sinä avaat minun huuleni ja suuni ylistää sinun kiitostasi. Jos olisit halunnut uhrin, olisinhan sen antanut. Polttouhrit eivät miellytä sinua. Murtunut mieli on uhri Jumalalle, särkynyttä ja nöyrää sydäntä Jumala ei hylkää. Tee hyvää, Herra, laupeudessasi Sionille, rakennettakoon jälleen Jerusalemin muurit. Silloin sinulle ovat mieleen vanhurskauden uhrit, uhrilaita polttouhrit. Silloin tuodaan nuoreja sonneja sinun alttarillesi. Иисусе сладчайше спаси нас грешных, Иисусе сладчайше души мои утешение, Иисусе мое очищение ума моего, Владыка многомилостивый, Иисусе спаси меня, Иисусе спаси мой, Иисусе мой всесильный, не остави меня, спаси Иисусе, помилуй меня, и избави Боги всякие, Иисусе, исподоби меня, спасай мое счастье, Иисусе мой, или бы избранных ты к сопречтиве, Иисусе человека любче. Слайся, не Иисус, пожалуйста, мерят свинтисе. Suloisin Jeesus apostolien kunnia, Jeesukseni marttyyrien ylistys. Valtias kaikki voimallinen Jeesus pelasta minut. Jeesus pelastajan ihanin Jeesukseni armahda minua, kun minä luoksesi riennän. Jeesus pelastajani armahda minua synnyttäjäsi, profeettojesi ja kaikkien pyhäisi rukouksien tähden. Ja tee minut paratiisin ihanuksista osallisiksi. Sillä sinä olet ihmisiä rakastava. Jeesus sladчайше спаси нас грешных, Иисусе сладчайше монашествующих слава, Иисусе долготерпеливее постников наслаждения и украшения, Иисусе спаси меня, Иисусе спаси мой, Иисусе мой преблаги, руки исхити меня спаси, Иисусе измени меня, и сего сети ныне спаси, Иисусе освободи, от рова преисподнейшего спаси мой, Иисусе возведи, иди с небес опрещи, Иисусе овцам. Кайкен пихим валтиатар Юмалан синнюттая, пеласта мейдат синтисет. Gabriel ilmestyi sinulle, oi neitsyt, ja ilmoittain sinulle iankaikkisuudessa päätetyn salaisuuden tervehtii sinua lausuen. Iloitse sinä kylvämätön maa, iloitse palava, mutta kulmaton pensas. Iloitse tutkimaton syvyys, iloitse taivaaseen johtava silta,
Jaakobille näytetyt korkeat tikapuut, iloitse jumalallinen manna-astia ja iloitse kirouksen poistaja. Iloitse Aadamin avuksi huuto, Herra on sinun kanssasi. Пресвятая Владычица Богородица, спаси нас грешных, являющимися как человек, глаголит нетленная Траковица к оркестратигу, и как увещаешь глаголы паче человека, со мной буриклась и Богу быть, и вселитесь в утробу мою, и как оду буду глаголями село пространное место священия Херувима превосходящего, да не престишь меня лести, и не познал бы сласти, браку есть непричастны, как оба отрача рождала. Kaikkein pyhin valtiatar, Jumalan synnyttäjä, pelasta meidät syntiset. Missä Jumala niin tahtoo, sanoo ruumiiton enkeli, siellä voitetaan luonnon järjestys ja kaikki tapahtuu ilman ihmistä. Usko pyhin ja viattomin minun sanani ovat todet. Neitsyt puolestaan lausui, tapahtukoon nyt minulle sanasi mukaan. Minä synnytän ruumiittoman, joka minusta lihan lainaa, jotta hän yhdistää itsessään kaksi luontoa. Ja ollen ainoa voimallinen, korottaisi ihmisen alkuperäiseen puhtauden tilaa. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Иисуса сладкогорошая Богородительница, Иисуса всещедрого Бога и человеколюбивого, Иисуса и Дедого благоутробного, того умоли Владычицы мира все непорочные, щедрите меня каянного, и шуя к части избавите меня из подобия десного предстояния, и досядет судите мира, як уже есть писано. Нет айна я кайкисести. Аамен. Ylienkeli Gabriel, joka oli lähetetty ilmoittamaan neitseelle, että hän oli synnyttävä Kristuksen, tultuaan Nasaretiin ihmetteli, oi kuinka korkeudessaan käsittämätön nyt neitseestä syntyy, kuinka hän jollain taivas valtaistui minaani maan jalkojensa alustana, nyt neitseen kohtuun sijoittuu. Hän, jota kuusi siipiset ja monisilmäiset enkelit eivät voi katsella, katsoo hyväksi yhdellä ainoalla sanallaan tulla lihaksi neitseestä. Jumalan sana on tosi, miksi siis seison enkä sanon neitseelle, iloitse armoitettu Herra on sinun kanssasi, iloitse puhtain neitsyt, iloitse aviota tuntematon morsiain, iloitse elämän äiti, siunattu on sinun kohtusi hedelmä. Kaikki valtian voimaa kukisti muinoin meren syvyyteen, Faraon koko sota voimaan. Mutta lihaksi tullut sana hävitti raivoavan synnin. Ylistetty Herra suuresti on hän kunnioitettu. Иисусе сладчайше, спаси нас грешных, Иисусе сладчайше, Христе Иисусе, долго терпеливе, души мои, язвы исцели Иисусе, и усладя сердце мое многомилостиве, молюсь Иисусе, спаси мы, доверюча Тебя, спасаемый. Сулойсен, Иисус, пеласта мейдет синтисет, Иисус, сулойсен, Христус, аваа минуле катумуксен новет, иимисия ракастава, Иисус, ота минут вастаан, Иисус, пеластаяни, кун мина ланкеан этеси, а палавасти пюден синнейлени антекси антоа. Иисусе сладчайше, спаси нас грешных, Иисусе сладчайше, Христе Иисусе, исхити ми руки, из руки льстивого велиара Иисусе, сотвори десного предстоятеля славы Твоей, Иисусе, спаси мой части, шуя мя избавляя. Кайкеен пюхин валтиатар, Юмалан синнюттая, пеласта мейдет синтисет. Валтиатар, joka olet Jeesuksen, Jumalan synnyttänyt, rukoile, oi puhtain, meidän kelvottomien palvelijaisi puolesta, että sinun rukouksiesi kautta aiviaton ja syntiset vapautuisimme kärsimyksistä ja iankaikkiseen kunniaan osallistuisimme. Пресвятая Владычица Богородица, спаси нас грешных, Христову книгу одушевленную и запечатленную тебя Духом Великий Архангел, чистое зря возглашаши ти, радуйся радости, приятели, еще ей уже праматерняя клятва разрешится. Kaikkein pyhin valtiatar, Jumalan synnyttäjä, pelasta meidät syntiset. Iloitsen neitsyt Jumalan morsia, sinä Aadamin parannus ja helvetin kuoletus. Iloitse viaton kaikkien kuninkaan asuinsia. Iloitse kaikki valtiaan tulinen valtaistui. Пресвятая Владычица Богородица, спаси нас грешных, цвети неувидаемой, радуйся, едино прозябшая яблоко благоводное, радуйся, росшее благоухание единого царя, радуйся, низкособрачное мира и спасение. Kaikkein pyhin valtiatar, Jumalan synnyttäjä, pelasta meidät syntiset. Iloitse sinä puhtauden naare, sillä sinun kauttasi me lankeemuksesta nousemme. Iloitse sinä ihana tuoksuinen lilja valtiatar, joka uskovaiset tuoksullasi täytät. Iloitse sinä tuoksuva suitsutus ja kallisarvoinen mirha. Господи Иисусе Христе Боже наш, помилуй нас, песню воспеть и восхвалить, и спаси Твоего раба, достойно сподобие бесплотному ангелу, наставнику и хранителю моему. Suojajamme, Herran pyhät enkelit, rukoilkaa meidän syntisten puolesta.
Yksi minä nyt mielettömyydessä ja laiskuudessa makaa, mutta sinä ohjaajani ja suojelijani, älä jätä minua hukkuvaa. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, умы Твои молитвы направи творить ими Божие повеление, да получу от Бога отдание грехов и ненавидеть ими злых, настави ими молюся Ти. Nyt aina ja iankaikkisesti. Aamen. Rukoilen neitsyt suojelusenkelini kanssa minun sinun palvelijasi puolesta ja opeta minua täyttämään sinun poikasi ja minun luojani. Ai. Vahvistaen minua uskon kalliollaan, sinä avasit minun suuni vihollisiani vastaan, sillä minun henkeni riemastui minun leisatessani. Ei ole toista pyhää kuin sinä meidän Jumalamme, eikä toista vaan hurskasta kuin sinä, voi Herra. Иисус и сладчайший спаситель из грешных, услыша человека любящий Иисусе, выраб от веку вопиющего умиления, избави Иисусе осуждения муки и деле долго терпеливее Иисусе, сладчайший многомилостиве. Слойсин, Иисус, пеласта мейдет синтисет, кохота минут синун палвелиаси, ой Иисуксени, кун минä кюнелейтä vuodattaen lankean eteesi, ja пеласта минут Иисуксени, минун katuessani sekä kaikki valtiaana Jumalana. Päästä minut helvetin tuskista, oi suloisin ylen armollinen Jeesus. Иисус и сладчайший спаситель из грешных, время Иисусе мой, ожидал весело страсти и ждих Иисусе мой, тем же Иисусе мой, отверши меня, но воззови молюся, Владыко Иисусе сладчайший и спаси. Kaikkein pyhin valtiatar, Jumalan synnyttäjä, pelasta meidät syntiset. Neitsyt Jeesukseni synnyttäjä, päästä minut rukouksillasi helvetin vaivoista, sillä sinä Jumalan armon täyttämä olet vaivattujen ainoa puolustaja. Ja tee minut toi kaikkein viattomin loppumattomaan elämään osalliseksi. Пресвятая Владычица Богородица, спаси нас грешных, глаз прозявшая божественный, яко нива не раная яви, радуйся, одушевленная тропе, за хлеб животный вмещая, радуйся, животные воды, источники неистощаемые, Владычица. Kaikkein pyhin valtiatar, Jumalan synnyttäjä, pelasta meidät syntiset. Iloitse äiti, joka uskoville virheettömän teurasuhrin synnytit. Iloitse äiti, koska synnytit Jumalan karitsan, joka ottaa pois koko maailman synnin. Iloitse hehkuva armoistui. Пресвятая Владычица Богородица, спаси нас грешных, утро светлейшее, радуйся, едино солнце носящее, Христа света жалящее, радуйся, тьму разрушившая и мрачные весы отнюдь отгнавшая. Kaikkein pyhin valtiatar, Jumalan synnyttäjä, pelasta meidät syntiset. Iloitse sinä ainoa portti, josta sana on kulkenut. Iloitse valtiatar, joka synnyttämiselläsi hajoitit tuonelan teljet ja portit. Iloitse Jumalan morsian, pelastuvien jumalallinen sisääntulo. Святи ангели Господни, хранители наши, молите о нас грешных, все помышления мои души мои к тебе возложи, хранителю мои тет всякими напасти вражия и избави. Suojelijamme, Herran pyhät enkelit, rukoilkaa meidän syntisten puolesta. Vihollinen ahdistaa ja katkeroittaa minua opettaen täyttämään omaa tahtoaan. Mutta sinä ohjaajani, älä jätä minua hukkumaan. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, пейте песни со благодарением и усердием Творцу и Богу дашь мне, и тебе, благому ангелу, хранителю моему, избавителю мой, измими от врага злобляющих меня. Nyt aina ja iankaikkisesti. Aamen. Parannoi puhtahin sieluni haavat, jotka viholliseni ovat hellittämättömästi sieluuni lyöneet. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков, аминь. Иисусе сладчайший, свете мира, души моей, просвети очи, Сыне Божий, благозарной Твоей светлости, да пою Тя светоне вечернего. Ole armollinen minulle, suojelijani, pyhä Herran enkeli, äläkä luovu minusta kelvottomuuteni tähden. Vaan valaise minua lähestymättömällä valollasi ja tee minut taivaan valtakuntaan osalliseksi. Уничиженную душу мою многими соблазны ты, святый предстатель, неизреченная слава небесная сподоби, и певец всяких бесплотных сил Божиих, помилуй меня и сохрани, и помыслы добрыми души мои просвети, до твоей славы, ангеле мой, обогащуся, и низложи зломыслящие мне враги, и сотвори меня достойно царствия небесного. Jeesus pelastajani, joka syntisen pelastit, Jeesus pelastajani, joka otit vastaan syntisen naisen, armahda nyt minuakin. Ylen laupias, Jeesus, ole armollinen ja pelasta. Oi Jeesus, hyvän tekijäni, ole laupias minulle niin kuin olit laupias Manasselle, sillä sinä Jeesukseni olet ainoa ihmisiä rakastava. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, от любви душевного пьете, хранителя моей души, всесвятый мой ангеле, покрый меня соблюдет лукавого головления всегда, и к жизни настави небес, не вразумляя и просвещая, и укрепляя меня. Nyt aina ja iankaikkisesti. Аамен.
puhtaina viota tuntematon Jumalan synnyttäjä, joka neitseellisesti synnytit kaikkien Herran, rukoile häntä suojelusenkelini kanssa, sillä sinä olet ainoa joutuisa puolustajamme, että hän päästäisi minut kaikesta tietämättömyydestä, antaisi sielulleni nöyryyden, hartauden ja valon, sekä puhdistaisi minut kaikista rikkomuksistani. Herra, sinä et tullut meidän tykevillä hetkellänä, enkä enkelinä, vaan itse ilmestyi meille neitsestä liaksi tulena Jumalana, ja pelastit koko minun nimes luontoni, sen tähden minä odan sinulle, kunnia olkoon sinun voimallesi. Иисусе сладчайший, спаси нас грешных, исцели, Иисусе, мои души, мои язвы, Иисусе, мой молюсь, и руки бесхити, Иисусе, мой благоутробни, души тленного вера, и спаси. Suloisin Jeesus, pelasta meidät syntiset. Olen syntiä tehnyt, toisuloisin, armollisin Jeesukseni. Pelasta minut Jeesukseni, kun minä suojaasi riennän. Ylen kärsivällinen Jeesus, tee minut valtakunnastasi osalliseksi. Jeesus, сладчайший, спаси нас грешных. Никто же согреши, Иисусе мой, яко же согреши, разокаянный. Но препадаю, молясь, Иисусе мой, спасибе и жизни, Иисусе, наследиями даруй. Kaikkein pyhin valtiatar, Jumalan synnyttäjä, pelasta meidät syntiset. Kaikkein pyhin Herran Jeesuksen synnyttäjä, rukoile poikasi, että hän pelastaisi kaikista vaivoista ne, jotka sinulle ylistystä veisaava ja Jumalan synnyttäjäksi tunnustava. Пресвятая Владычица Богородица, спаси нас грешных, погласи пево Дева тебе вопием сипетая, радуйся тучная горою усыренная духом, радуйся свечничий стам, но ману носящую, слаждающая всех благочестивых чувств. Kaikkein pyhin valtiatar, Jumalan synnyttäjä, pelasta meidät syntiset. Iloitse armoistuin, jossa maailma pelastui. Iloitse oi puhtain valtiatar, joka tikapuitten tavoin kaikki armovoimalla maan päältä kohotat. Iloitse, joka sillan tavoin todella siirrät kuolemasta elämään kaikki, jotka sinua ylistävät. Пресвятая Владычица Богородица, спаси нас грешных, небес прибывшая, радуйся земле основания во твоих ложеснах, пречистая, нетрудно носившая, радуйся червеницу, багряницу божественную, омочившая от крови твоих цареви сила. Kaikkein pyhin valtiatar, Jumalan synnyttäjä, pelasta meidät syntiset. Iloitse valtiatar, sinä synnytit totisen lainantajan, joka pois pyyhki kaikkien synnit. Iloitse tutkimaton syvyys, kuvaamaton korkeus, aviota tuntematon. Sinun kauttasi me Jumalan kuvan kaltaisiksi tulemme. Пресвятая Владычица Богородица, спаси нас грешных, те испекшую мира нерукоплетенный венец, песнословием, радуйся тебе, Дева Заочи, хранилище всех и ограждение, утверждение, священное прибежище. Suojelijamme, Herra, pyhät enkelit, rukoilkaa meidän syntisten puolesta. Suojelijani, rukoile ihmisiä, rakastavaa Jumalaa, äläkä hylkää minua, vaan säilytä aina elämäni rauhassa. Ja anna minulle horjumaton pelastus. Святи ангели Господни, хранители наши, молите нас грешных, яко заступника и хранителя живота моему приемте от Бога ангели, молюте святые от всяких мебец, улади. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle. Uudista pyhyydelläsi saastaisuuteni, oi suojelijani, niin että rukouksesi kautta tulisin erotetuksi vasemmalle puolelle joutuvista ja saisin kunnian osallistua. И ныне и присно и во веки веков аминь, недоумение предлежит мне от обошедших меня зол пречистый, но избави от них скоро к тебе, бо я день и прибегу. Siinä pimeydessä olevien valo, ja epätoivoisten pelastus, Kristus pelastajani, sinun puolesi oi maailman kuningas. Minä alustavaren riennän ja odan sinulle, valista minut kirkaudellasi, sillä paitsi sinua en toista Jumala tunne. Иисусе сладчайший, спаси нас грешных, Ты и просвещение, Иисусе мою мама его, Ты и спасение отчаянной души моей спаси. Ты, Иисусе мой, муки избави гиеннами зовущи, спаси Иисусе мой Христе окаянного. Loisin Jeesus, pelasta meidät syntiset. Jeesukseni minä olen täydellisesti vajonnut häpeällisiin himoihin, mutta kuitenkin huudan. Sinä Jeesukseni ojentaa minulle auttavan kätesi, tempaa minut niistä, kun minä huudan sinulle. Kurja olen, pelasta minut Kristus Jeesukseni. Иисусе сладчайший, спаси нас грешных, осквернен ум Иисусе мой, обнося, взываю Тебя, очисти меня от скверных прегрешений и избави меня от глубины злобы, от невидения, неспополшегося, спаси Иисусе мой, спаси меня, молюся. Kaikkein pyhin valtiatar, Jumalan synnyttäjä, pelasta meidät syntiset. Jeesuksen synnyttänyt Jumalan synnyttäjä, neitsyt, rukoile poikaasi,
että hän pelastaisi kaikki oikeauskoiset kristityt, munkit ja maallikot, ja vapauttaisi ikuisista vaivoista kaikki ne, jotka sinulle huutavat, paitsi sinua emme toista varmaa puolustajaa tunne. Пресвятая Владычица Богородица, спаси нас грешных, путь росшая жизни, радуйся, пренепорочная от потопа греховного мир спасшая, радуйся, Бога невеста, слышание и глаголание страшное, радуйся, пребывание Владыки Твари. Кайкем бхималты атарималан синнюттая, пеласта мейлет синтисет, илойце пухтахин синя имистен воима я туки, кунниан пихиттама туонелан куолеттая, палон киркахин мая, илойце енкелиен ило, Iloitse niiden auttaja, jotka uskolla sinua rukoilevat. Пресвятая Владычица Богородица, спаси нас грешных, огнеобразная колесница слова, радуйся, Владычица, одушевленный рай древа, посреди имя жизни Господа, яко же сладость оживотворяет веру причащающихся и клип отклонившихся. Kaikkein pyhimmalti ja tarjumalan synnyttäjä, pelasta meidät syntiset. Sinun voimasi vahvistamina me sinulle uskollisesti huudamme. Iloitse kaikkien kuninkaan kaupunki, kunniallinen ja otollinen kuulemaan. Mitä sinusta on selvästi ennustettu, iloitse saavuttamaton korkeus, iloitse mittaamaton syvyys. Пресвятая Владычица Богородица, спаси нас грешных, пространное селение слова, радуйся, пречистая сосуде божественный бисер произведшая, радуйся, всечудная всех Богу примирение, блажащих тебя Христа Богородица всегда. Suojelijamme, Herran pyhät enkelit, rukoilkaa meidän syntisten puolesta. Pyhä suojelijani, sinulla on uskallus Jumalan edessä, rukoile sen tähden, että hän pelastaisi minut kaikista minua vaivaavista paheista. Святые ангели Господни, хранители наши, молите у нас грешных, в свете светлой, светло просвети душу мою, наставничи мои, хранители от Бога данными ангели. Kunnia olkoon isälle ja pojalle ja pyhälle hengelle. Vaikka minä nukunkin synnin raskasta unta, niin en ole kuitenkin minun varjelieni on Jumalan enkeli. Ja herätä minut rukouksillasi Jumalaa ylistämään. И надея престой веки веков аминь, Мария Госпожа Богородица безневестая, надежду верных вражья возношения не сложи, а поющие от тебя возвесели. Syntien syvässä pyörteessä ollen, minä huodan avuksi sinun tutkimattoman syvän laupeutasi. Jumala johdata minut pois turmeluksesta. Иисусе сладчайший, спаси нас грешных, Христе Иисусе мой, многомилостивый, исповедующийся при имени Владыку Иисусе, спаси меня и от тли Иисусе меня исхити. Сулойсин Иисус, пеласта меидет syntiset. Jeesukseni ei kukaan ole niin kauas eksynyt sinusta kuin minä himoissani, mutta sinä ihmisiä rakastavana pelastaa minua. Jeesuse slačeše, spasi nas grešnih, Jeesuse moj bludnicu i bludnega ima nasijume, tarja predohu, Jeesuse moj strastmi i razbojnika, Jeesuse i ninjavitjane. Kaikkein pyhimmalti ja tarjumalan synnyttäjä, pelasta meidät syntiset. Jeesuksen Kristuksen synnyttänyt puhtahin neitsyt, sinä ainoa turmeluksesta vapaa. Puhdistanut minun turmeltunut sieluni rukouksiesi vihmalla. Пресвятая Владычица Богородица, спаси нас грешных, чертоже слова нескверны, вина всех обожения, радуйся, пречистая пророков оглашения, радуйся, апостолов удобрения. Kaikkein pyhimmalti ja tarjumalan synnyttäjä, pelasta meidät syntiset. Sinusta on vuotanut kaste, joka monijumalisuuden liekin sammutti, sen tähden huudamme sinulle. Iloitse elävöitetty villa, jonka Gideon edeltä näki. Пресвятая Владычица Богородица, спаси нас грешных, все тебе радуйся, зови, пристанище нам будет влающимся, тише в пучине скорби и соблазна всех борителя. Kaikkein pyhimmalti ja tarjumalan synnyttäjä, pelasta meidät syntiset. Sinä ilon aihe pyhitä armolahjoilla mielemme, sillä sinulle huudamme. Iloitse palava, mutta kulmaton pensas, iloitse valorikkahin pilvi, joka uskovaisia lakkaamatta valaiset. Святые ангели Господни, хранители наши, молите у нас грешных, всяких мне напасти, свободи от печали, спаси, молюсь, эти святые ангели, данными от Бога, хранителя мои добрые. Suojelijamme, Herra, pyhät enkelit, rukoilkaa meidän syntisten puolesta. Kirkasta mieleni ja valista minut, sillä sinua hyvää, pyhää enkeliäni minä rukoilen. Ja johdata ajatukseni sielulle hyödyllistä aina ajattelemaan. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, постави сердце мое от настоящего мятежа, бдите укрепи меня во благих хранителю мой, и настави меня чудно в тишине животней. Nyt aina ja iankaikkisesti. Aamen. Jumalan sana asettuen sinuun noi valtiatar osoitti sinut ihmisille taivaan portaiksi, joita korkein laskeutui luoksemme. Herra armara, Herra armara, Herra armara. Kunnia olkoon isälle ja pojalle ja pyhälle hengelle nyt aina ja iankaikkisesti. Aamen.
Sinulle paljon kärsinyt, uskon tunnustaja, pyhä marttyyri Johannes. Me veisamme ylistystä, sillä sinulla on vaivan näkösi tähden uskallus Herran edessä. Rokoile Jumala meidän puolestamme, kun me huudamme. Iloitse uskovan kansan riemu, pyhä marttyyri ja tunnustaja Johannes. Kirkon lapsena, vailla tämän maailman rikkautta ja suuruutta. Hyvän tahtoisuutesi ja opetustaitosi tulivat kaikkien tietoon. Sinä et pelännyt astua esiin Kristuksen ja pyhän kirkon tähden. Sen vuoksi me Herraa kiittäen veisaamme. Iloitse noruudesi Herralle uhrannut, iloitse pyöristi ja kuumartanut. Iloitse karusta masva kasvanut, iloitse puhetaidosta vaivistunut. Iloitse Herran armoa rukoillut, iloitse syntisten auttaja avuksi huutanut. Iloitse lempeydessä ja viisaudessa luitunut, iloitse rohkeasti Kristusta ja pyhä kirkkoa puolustanut. Iloitse uskovan kansan riemu, pyhä marttyyri ja tunnustaja Johannes. Herra Jeesusta Krististä seuraten, sinä pyhä marttyyri ja tunnustaja Johannes vartuit ja kohosit hengissä korkealle. Keskellä vaikeita aikoja sinä etsit kirkon parasta ymmärtämättömien lukuisan joukon piirittämänä. Sydämessäsi kasvailu ja vakaus opettaa pyhää uskoa Herraa etsiville ja kasteella valistetuille. Iloiten sinä huusit Herralle, halleluja. Halleluja, halleluja, halleluja. Varmana pyhästä uskosta sinä pyhä marttyri ja tunnustaja 20-vuotiaana nostit uskoen katseesi täysi tulevaan ja aloitit valistustyön kotikylässäsi Sonkeen rannassa varttuvien nuorten parissa oman kotisi suojassa. Ilo ja riemu täyttivät kotitaloosi perustetun vaatimattoman pyhäkön. Siellä Jumalassa iloitseva uskovien joukko kumarsi pyhiä ikoneita kynttilöiden laisteessa ja Herraa etsien. Ja siksi mekin tänään veisaamme. Iloitse rukoustellalla nuoret valaisuut, iloitse pyhiä ikoneita kumartanut. Iloitse uskovien joukoissa veisannut, iloitse ristinmerkillä itsesi siunannut. Iloitse ihmisiä yhteen koonnut, iloitse heikkoa uskoa vaivistanut. Iloitse pyhiä tekstejä opettanut, iloitse kaikkia hurskauteen ohjannut. Iloitse uskovan kansan riemu, pyhä marttyyri ja tunnustaja Johannes. Kuka uskoo sanomaan Herran Jeesuksen Kristuksen nöyrästä palvelijasta, hänen työstään, elämästään ja monista kärsimyksistään, sinä pyhä marttyyri ja tunnustaja Johannes, kasvoit karussa maassa vailla mahdollisuutta nousta. Ja silti sinä Herran armosta kohosit viisaudella varustettuna pelkäämättä niitä, jotka etsivät maallista kunniaa ja voimaa ja luottivat oman käsi varten saapuun. Herran hengen vahvistamana sinä huusit hallelujaa. Halleluja, halleluja, halleluja. Herran avulla sinä rakennutit kotikyläsi kirkkoulun ja kirkon ja antaudut pyhän uskon opettajan virkaan vahvistaaksesi ortodoksista kansaa. Sinä teit työtä köyhien tähden ja vaivan näköölläsi sait hankittua koulua käyville lapsille asunnon ja ruoan. Sinä opetit isät ja äidit yhdistämään yhdessä Herraa. Sen tähden me kohotamme kiitoksemme ääneen. Iloitse uskovalle kansalle koulun perustanut,
iloitse pyhän kirkon rakentanut, iloitse hyvä teidän kilvoitellut, iloitse laajoilla alueilla palvelut, iloitse mainekkaana nöyryyden säilyttänyt, iloitse sitäjän suolauksen kestänyt, iloitse pelkäämättä uskoa puolustanut, iloitse pilkkaajien keskellä kamppailut, iloitse uskovan kansan riemu, pyhä marttyyriä tunnustaja Johannes. Sinä pyhä marttyyriä tunnustaja Johannes, sait nähdä, miten Herran Jeesuksen Kristuksen uskollinen palvelija saa osakseen rienaajien vihan. He kietoivat sinut syytösten tiheään verkkoon halvekseen viisautta, jonka pyhä kirkko vuodatti palvelijansa lukemattomien rukousten, palvelutyön ja vaivan näyn hedelmänä. Siksi sinä veisasit pilkattunakin. Halleluja! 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 Veljesvihan nostaessa päätään sinä pyhä marttyyriä tunnustaja, ojentauduit Herran puoleen ja katselit lihaa ja verta kirkastettuna, et vihan kietomana, vaikka sinua ja perheesi jäseniä ivattiin pyhän uskon tähden ja kutsuttiin pilkkanimillä. Sinä et vastannut vihaan vihalla, etkä puolustellut itsesi, vaan taistelit rohkeasti uskon puolesta. Suurta lujuuttasi kunnioittain me veisaamme. Iloitse Herran edesti palvelut, iloitse pilkattuna Herrassa vaivistunut, iloitse katsesi taivaallisen kohottanut, iloitse Herran lapeuta etsinyt, iloitse katkeran lopun valmistautunut, iloitse Herran haavoja kumartanut, iloitse toisten parasta etsinyt, iloitse vihan myrskyn kestänyt. Iloitse uskovan kansan riemu, pyhä marttyyri ja tunnustaja Johannes. Vihan aaltojen nostessa sinä, pyhä marttyyri ja tunnustaja Johannes, jouduit myrskyn riepoteltavaksi ja ilkeiden puhujen kohteeksi. Ensimmäisenä sinut hylkäsivät ymmärtämättömät ja sitten uskovatkin valheen sekoittuessa totuuteen. Yhdessä erisovat sinulta lukuisten tehtäviensä viitan ja putivat päällesi kärsimyksen kruunun, kun seurasit kärsivällisenä Herraa Jeesusta Kristusta. Sinä kumarruit entistä syvempään ja veisasit hallelujaa. Halleluja, halleluja! Sen ja äläväksi tekevän ristin kumartamisen sunnuntain jälkeen sekasorron kuuluessa maassa ja veljen noustessa toisiaan vastaan sinua pyhä marttyyri ja tunnustaja pilkattiin valheellisesti uskon viholliseksi. Sinut puettiin marttyyrien taivaallisiin aseisiin lakkaamattomaan rukoukseen ja kärsimyksen jaloon purppuraviittaan. Sen tähden me iloitsemme yhdessä enkelien kanssa. Iloitse pyhästä rististä iloinut, iloitse hengen miekan tartunut, iloitse syytöksi uskolla vastannut, iloitse kärsimyksi pelotta pukeutunut, iloitse marttyyrin kutsumuksen vastaanottanut, iloitse uskovat ihmetyksiin saatanut, iloitse uskon täyden pilkan kestänyt, iloitse enkelit ilolla täytänyt, iloitse uskovan kansan riemu, pyhä marttyyri ja tunnustaja Johannes. Yhdessä oman veljesi kanssa sinä, pyhä ja marttyyri ja tunnustaja, seisoit voimattomana, kun sielun vihollinen nousi ankarana pyhää uskoa vastaan. Vangitsijasi raastoi pimeyden henkien pakottamana sinulta ikonin, jota kannoit taskussasi ja jonka avulla opetit uskovaa kansaa kumartamaan kaikkien luojaa.
Sotamies polki ikonin maahan, kirosi ja huusi, et tarvitse sitä enää. Sinä sen sijaan veisasit sydämestäsi taivaan valtiattarelle. Halleluja! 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 Sinä, pyhä marttyyri ja tunnustaja Johannes, kannoit kaulassasi kultaista ristiä. Viimeisillä käynnillä kotonasi aseilla vartioituna annoit ristin kumminlapsesi kaulaan. Otit käteesi lapsen hennon käden ja siunasit itsesi ja pienokaisen pyhällä ristin merkillä. Kultaisen ristin sijaan sinä otit kantaaksesi kultaakin kalliimman marttyyrin pyhän ja kunniakkaan ristin. Sitä kumataimme veisaamme. Iloitse kalla ristin lapselle ojentanut, iloitse pyhän ristin kantanut. Iloitse kuoleman erästi tervehtynyt, iloitse uskon luittamana kärsinyt. Iloitse lapsen ristillä siunannut, iloitse taivaallisen perinnön antanut. Iloitse loppusi edeltä ennustanut, iloitse peresi evankelion luovuttanut. Iloitse uskovan kansan riemu, pyhä marttyyri ja tunnustaja Johannes. Kiväärin kylmä piippu selässäsi, sinun pyhä marttyyri ja tunnustaja Johannes, teljettiin Joensuussa viholliseksi epäiltyjen vankien joukkoon. Vaikka tunnustaudut Herran palvelijaksi ja olit vastustaja sieluimme viholliselle, etkä ihmisille, yhdessä Herrasi Jeesuksen Kristuksen kanssa sinut luettiin ryövärien joukkoon. Tietäen kohtalosi sinä vessasit sydämessäsi Herralle. Halleluja! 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 Sielun vihollisen riehuessa ja yllyttäessä veljen veljään vastaan, sinä pyhä marttyyri ja tunnustaja Johannes, jouduit petollisten ihmisten käsiin, jotka vihansa tähden syöksivät lukuisia ihmisparkoja kuolemaan ja hautaan. Nämä sydämessään eksyneet palvelivat pimeyttä ja maallisen herransa kieltoa uhmaten toteuttivat viinan voimalla riivaajien tahtoa. Sinä, pyhä marttyyri Johannes, huusit pimeydessä Herraa, sen tähden me veisaamme. Iloitse katkera veljes vihan voitanut, iloitse petollisten käsin altautunut, iloitse vankilan pimeydessä rukoillut, iloitse autasi kohti kumartunut. Iloitse vääryydeltä aset ristänyt, iloitse pahan nöyryydellä turmion syössyt. Iloitse pimeyttä vastaan noussut, iloitse kirkkauden kärsimyksellä saavuttanut. Iloitse uskovan kansan riemu, pyhä marttyyri ja tunnustaja Johannes. Yhdessä tuomittujen kanssa sinä, pyhä marttyri ja tunnustaja Johannes, astuit surmattavien rivien salisen kuopan reunalle ja kumarsit vihan leimoavaa miekkaa laukausten kajahtaessa. Sinä taivoit, mutta et kaatunut. Isä meidän, anna heille anteeksi. Sinä kumarsit toistamiseen suuriekkien leimattaessa. Pyhä Jumala, pyhä väkevä, pyhä kuolematon, armahda meitä. Kirkkauteen katsoen sinä veesisit. Halleluja! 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 Sinä, pyhä marttyyri ja tunnustaja Johannes, vaivoit maahan, josta otettukin olet, mutta jonneet vanhurskasten ylösnousemuksen päivänä jää lepäämään. Viimeinen leimaudus sumensi silmiesi katseen ja vaajensi opetuksen sanan lahjan. Sillä hetkellä sinä avasit silmässä Jumalan kirkkauden mittaamattomassa loisteessa. Enkelien kanssa me veisaamme kärsimyksiäsi ylistäen.
Iloitse Kristusta kärsimyksin seurannut. Iloitse Herrassa hautaan astunut. Iloitse elämän ylösnousemuksen valinnut. Iloitse sanoittakin Herrasta julistanut. Iloitse silmäsi tuskissa sulkenut. Iloitse katseesi kirkkauteen kohottanut. Iloitse pimeyden merellä voittanut. Iloitse purppuraviitan pulkeutunut. Iloitse uskovan kansan riemu. Pyhä marttyria tunnustaja Johannes. Marttyrien lukuisan joukon tavoin myös sinun pyhä marttyria tunnustaja Johannes haavoitettiin Herran Jeesuksen Kristuksen tähden. Hänen, joka on runneltu meidän pahojen tekojemme vuoksi, vapahtajan tähden sinä olet yhdessä marttyyrien kanssa kärsinyt. Nyt sinä veisaat muiden marttyyrien kanssa taivaallisen alttarin edessä Herralle. Halleluja! Halleluja, halleluja, halleluja! Oma veljesi palasi kotiinsa murrettuna, mutta sinä, pyhä marttyyri ja tunnustaja Johannes, astuit taivaallisiin asuntoihin ja löysit levon Herrassa. Taivas näki kansan valtavan eksyneenä ja veljesvihan väsyneenä, köyhänä ja uupuneena. Herra asetti sinut taivaalliseksi esirukurjaksi kaikille niille, jotka etsivät vihan sijaan rauhaa ja kaivaavat ihmisiä rakastavaa Jumalaa. Sinun tähtesi me veisaamme. Iloitse taivaaseen kärsimyksen kautta astunut. Iloitse rauhallisen leposijan saavuttanut. Iloitse elämän myrsken vaientanut. Iloitse Herrassa väkeväksi tullut. Iloitse vian pettämiä puolustanut. Iloitse ihmisiä rauhan johdattanut. Iloitse puoltajaksi koetuksissa kohonnut. Iloitse Jumala vilpittömästi rakastanut. Iloitse uskovan kansan riemu. Pyhä marttyria tunnustaja Johannes. Sinä, pyhä marttyria tunnustaja Johannes, sait nöyryydessäsi uskosi lujuudessa ja pilkattuna osasi suurten joukossa, vaikka kasvoit vähäisenä. Herra laski sinut tämän maailman mahtavien sijaan marttyyrien joukkoon. Miehullisen rohkeuden, nöyryyden ja kunniallisuuden viitalla puettuna sinä astuit alhaisuuteen päästäksesi ihmisiä rakastavan Jumalan luo. Yhdessä sinun kanssasi me veisaamme Herralle. Halleluja. Halleluja, halleluja, halleluja. Sinun Herrassa pyhä ruumisi jäi joukkohautaan, josta vaimosi yhdessä veljesi vaimon kanssa etsi sitä, niin kuin mirhan tuojat etsivät Herrasi Jeesuksen Kristuksen ruumista. Maallinen majasi ei jäänyt saviseen maahan, naisten löydettyä sinut hautasi kätköistä. Rakastaan he pesivät sinut ja pukivat pyhää kirkkomaata varten. Murheessaan he kääntyivät Herran puoleen, sen tähden mekin huudamme. Iloitse Herran käsi nojentautunut, iloitse vasta taivaaseen muuttanut. Iloitse ristisi urheasti kantanut, iloitse kuolemalla elämän saavuttanut. Iloitse savisen maahan kätketynyt, iloitse Herrassa varten löytänyt. Iloitse pyhän maahan laskeutunut, iloitse taivaan asuntoihin asettunut. Iloitse uskovan kansan riemu, pyhä marttyyri ja tunnustaja Johannes. Sinä pyhä marttyyri ja tunnustaja Johannes vuorasit elämäsi ihmisten tähden ja annoit sielus Herran Jeesuksen Kristuksen käsiin.
Sinä annoit ruumiisi maahan poljettavaksi, jotta vihasta voisi kasvaa rakkaus, valheesta totuus ja pyhän kirkon pilkasta uskon lujuus. Herraasi seuraten sinä kuljet 33-vuotiaana hautaan ja astuet sielullasi taivaan kirkkauteen, pyhien marttyörien joukkoon, veisten taivaallista ylistystä, hallelujaa. Halleluja, halleluja, halleluja. Sinut, pyhä marttyyriä tunnustaja, laskettiin hautaan uskovaisten ja toisuskoistenkin suuresti kunnioittamana. Viha tyyntyi ymmärtäväisten sydämessä, mutta kiusaaja ei luovuttanut, vaan ilkkui haudallasi ja käski paljoitaan myös soimaamaan sinua. Pelko täytti uskovat, mutta Herran luottaen he veisisivät kirkossa, jonka toimeliaasti rakennutit. Rakkauden voitettua vihaan mekin veisaamme. Iloitse Herra uskolla palvelut, iloitse pyhä uskoa kirkastanut, iloitse uskoa yhteen koonnut. Iloitse anteeksi antamusta osoittanut, iloitse nöyryyttä kärsimyksissä opettanut, iloitse uskon lujaksi vahvistanut, iloitse rukouksilla uskovia saatanut, iloitse Herrassa vakaaksi kasvanut, iloitse uskovan kansan riemu, yhä martyri ja tunnustaja Johannes. Vuosia myöhemmin sai katumus erään suurmaailmasta sijastumaan veljesi eteen ja tunnustamaan Johannesta minä ammun toisten kanssa, vaikka hän ei ollut mitään pahaa tehnyt, ja sitä kannan omalla tunnollani. Veljesi talossa sairauden muutaman ajan anteeksi antoa etsivään mies nukkui yönsä, ja levon löydettyään palasi kotiinsa nukkuakseen siellä kuulon onen sovinnosta iloiten me veisaamme Jumalalle. Halleluja. Halleluja, halleluja, halleluja. Työsi, kärsimyksesi ja kuolemasi kirkon ja uskon puolesta voittivat vihan ja epäluulon. Yhä vieläkin sinä julistat veljes vihan sijaan ristiä, sovintoa ja ylösnousemusta. Sinun muistosi kirkastaa pyhän kirkon tässä maassa ja kaikkialla maailmassa. Sinä pyhä marttyyri ja tunnustaja Johannes kutsuit vaiennettunakin ihmisiä Kristuksen ja pyhän kirkon yhteyteen tämän maailman sekasoron keskelle. Siksi me veisaamme sinulle. Iloitse hengellisen taistelun taistelut, iloitse kirkkauden kruunun voitanut, iloitse kärsimyksellä vian tynnyttänyt, iloitse epäluulon uskolla lievittänyt, iloitse kirkkosi kärsivällisyydellä kirkastanut, iloitse opettamalla kansamme luonut. Iloitse hiljaa sydämille puhunut, iloitse Herran luokse tien osoittanut. Iloitse uskovan kansan riemu, yhä martyria tunnustaja Johannes. Sinä pyhä martyria tunnustaja Johannes, tartuit hengen miekkaan julistaaksesi puhdasta uskoa ja taistelit hengen aseen vihasta ja pilkasta välittämättä. Siksi anomme sinua rukoilemaan meidän syntisten puolesta Herraa Jeesusta Kristusta, että hän armahtaisi meitä, kukistaisi vihan ja epäluulon, täyttäisi sydämemme uskonlujuudella ja saisi rakkautensa pakottamana meidät seuraamaan ihmisiä rakastavaa Herraa vaivoista välittämättä, jotta yhdessä sinun kanssasi veisaisimme Herralle. Halleluja, halleluja, halleluja. Halleluja, halleluja, halleluja. Sinä pyhä marttyrien tunnustaja Johannes tarttuit hengen miekkaan julistaaksesi puhdasta uskoa ja taistelit hengen aseen hiasta ja pilkasta välittämättä.
Siksi anomme sinua rukoilemaan meidän syntisten puolesta, Herra Jeesusta Kristusta, että hän armahtaisi meitä, kukistaisi vihan ja epäluulon, täyttäisi sydämemme uskon lujuudella ja saisi rakkautensa pakottamaan meidät seuraamaan ihmisiä rakastavaa Herraa vaivoista välittämättä, jotta yhdessä sinun kanssasi veisaisimme Herralle. Hallelujaa, hallelujaa, hallelujaa. Alleluja, alleluja, alleluja. Sinä, pyhä marttyyri ja tunnustaja Johannes, tartuit hengen miekkaan ylistääksesi puhdasta uskoa ja taistelit hengen aseen vihasta ja viikasta välittämättä. Siksi anomme sinua rukoilemaan meidän syntisten puolesta, Herraa Jeesusta Kristusta, että hän armahtaisi meitä, kukistaisi vihan ja epäluulon, täyttäisi sydämemme uskon lujuudella ja saisi rakkautensa pakottamana meidät seuraamaan ihmisiä rakastavaa Herraa vaivoista välittämättä, jotta yhdessä sinun kanssasi veisaisimme Herralle. Halleluja, halleluja, halleluja. Halleluja, halleluja, halleluja. Sinä, pyhä marttyyri ja tunnustaja, kasvat nuoruudestasi saakka kirkon lapsena, vailla tämän maailman rikkautta ja suuruutta. Hyvän tahtoisuutesi ja opetustaitosi tulivat kaikkien tietoon. Sinä et pelännyt astua esiin Kristuksen ja pyhän kirkon tähden. Sen vuoksi me Herraa kiittäen veisaamme. Iloitse nuoruutesi Herralle uhranut, iloitse pyöristiä kumartanut, iloitse karustamasta kasvanut, iloitse puhetaidossa vaivistunut, iloitse Herran armoa rukoillut, iloitse syntisen auttaja avuksi huutanut, iloitse lempeydessä ja viisaudessa luitunut, iloitse rohkeasti Kristusta ja pyhäkirkkoa puolustanut, iloitse uskovan kansan riemu, pyhä marttyyri ja tunnustaja Johannes. Sinulle paljon kärsinyt uskon tunnustaja pyhä marttyyri Johannes, me veisaamme yhdistystä, sillä sinulla on vaivan näkösi tähden uskallus Herran edessä. Rukoile Jumala meidän puolestamme, kun me huudamme. Iloitse uskovan kansan riemu, pyhä marttyyri ja tunnustaja Johannes. Kantakaamme rukouksemme pyhän marttyyrin ja tunnustajan Johanneksen puoleen. Pyhä marttyyri ja tunnustaja Johannes, rukoile Jumala meidän puolestamme. Pyhä marttyyri ja tunnustaja Johannes, rukoile ihmisiä rakastavaa Herraa meidän syntisten puolesta, ja anna meille syntien anteeksi antamusta, vilpitöntä mieltä, hyvää tahtoa, uskollisuutta rakkaudessa, kuuliaisuudessa ja palvelutyössä. Rukoile pyhä Johannes, että Herra Jumala varjelisi maatamme, kaikkia kyliä ja kaupunkeja ja pyhiä temppeleitä kaikesta onnettomuudesta ja kansalaissodasta, joka sinun aikanasi kietoi monet vihaan ja kuolemaan. Opeta meitä pyhä marttyyri ja tunnusta Johannes esirukoustesi kantamana palvelemaan Herraa Jeesusta Kristusta välittämättä ymmärtämättömien sanoista tai teoista. Opeta meitä nöyrtymään, kun vihastutamme ihmiset teoillamme, mutta seisomaan lujina, kun pyhä uskoa pilkataan ja vainotaan. Auta, ettemme lankeaisi vihaan ja epäluuloon, vaan saisimme nöyrän ja katuvan mielen. Kanna rukouksia, pyhä Johannes, Herran Jeesuksen Kristuksen eteen niiden puolesta, jotka palvelevat Herraa, opettavat lapsia ja nuoria, tekevät työtä perheiden eteen ja rakentavat pyhää kirkkoa. Rukoile kirkon rakentajien ja kaunistajien puolesta ja niiden puolesta, jotka vilpittömin sydämin palvelevat Jumalaa. Rukoile puolestamme pyhän marttyyri ja tunnustaja Johannes, että voisimme yhdessä sinun sekä marttyyrien ja muiden pyhien kanssa
viisata ylistystä pyhälle kolmenaisuudelle, pyhissään ihmeelliselle Jumalalle. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle, nyt ja aina ihan kaikkisesti. Aamen. Viesat nurukaiset eivät toteleet jumalatonta käskyään, eivätkä palveleet kultaista kuvaa, vaan tulen keskellä kästen virvaita minahuosivat. Kiitetty olet sinä, Isäimme Jumala. Иисус, сладчайший спаси нас грешных, Христе Иисусе, никто же согрешен и земле от века Иисусе, мой якоши согрешен, а закаянный и блудный, тем же Иисусе благопеете, поющим, а ущедри, благословен, еси Божий Отец наших. Злойсин Иисус, пеласта мелет сюндисет, Христус Иисус, наулице минут пелко осио Иисуксени, я йодата элемени хилиайсеен сатамаан, ой лаупиайн Иисуксени, и мина пеластуен синулле вейсаан, кидетты олет сина Исаимме. Иисусе, сладчайший, спаси нас грешных, Христе Иисусе, тьмами обещаю к Тебе страстное, Иисусе, мой покаяние на солгах окаянный, тем же Иисусе мы вопию Тебя, нечувствие непребывающую душу мою, просвети Христе, Отце Божий, благословен Еси. Кайкем пималте, а та Вималан синнюттая, пеласта мейдет синтисет. Рукойле ой виатон, joka ihmeellisesti ja yliluonnollisesti olet Kristuksen Jeesuksen synnyttänyt, poikaasi, että hän antaisi minulle anteeksi kaikki syntini, jotka olen turmeltuneen luontoni mukaan tehnyt, ihminä pelastuen uudan sinulle. Siunat olet sinä, joka Jumalan lihassa synnytit. Пресвятая Владычица Богородица, спаси нас грешных, воспеваем Тебя вопиюще. Радуйся, колесница солнца, лунного глазу, истинная гроз, зрелый возделавший вино, источающий души веселящие, веруй Тебя славящих. Кайкем пихивалтеата Jumalan synnyttäjä, пеласта meidät syntiset. Iloitse Jumalan morsian, joka kaikkien ihmisten parantajan synnytit. Iloitse salainen sauva, josta puhkesi lakastumaton kukka. Iloitse valtiatar, sinun kauttasi me täytymme ilolla ja saamme elämän periä. Пресвятая Владычица Богородица, спаси нас грешных, ведь действующий не может язык, Владычица, песнословите Тя. Паче бы Серафима возвысилась, и си руши царя Христа, Его же молився, как и ныне вреда, избавитесь, веруя Тебе, поклоняющимся. Кайкем пихи валтиатар, Jumalan synnyttäjä, пеласта meidät syntiset. Kaikki maan ääret ylistävät sinua autuaaksi ja rakkaudella sinulle huutavat. Iloitse kirjekäärö, johon isän sormella on kirjoitettu sana. Rukoile poikaasi, oi puhtahin, että hän kirjoittaisi palvelijasi elämän kirjaan. Пресвятая Владычица Богородица, спаси нас грешных, молим раби Твои, преклоняем колено сердца нашего, преклони ухо Твое чистое, и спаси скорби богружаемые, присно, и соблюди от всякого вражия пленения, обитель сию Богородице. Suojaamme, Herra, pyhät enkelit, rukoilkaa meidän syntisten puolesta. Herran enkeli, ole minulle armollinen ja rukoile Jumalaa minun puolestani. Sillä sinä olet puolustajani kaikkina elämäni hetkinä. Sinä olet ohjaajani ja suojelijani, jonka Jumala soi minulle ikuisiksi ajoiksi. Святи ангели Господни, хранители наши, молите нас грешных, не оставь путешествующие души мои окаянные убить разбойников, святые ангели. Я же тебе от Бога предана бысь непорочне, но достави на путь покаяния. Кунья алкоон Исälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle. Sieluni on kokonaan pahojen tekojen ja ajatuksien turmelema. Mutta sinä minun ohjaajani kiiruhda antamaan minulle hyviä ajatuksia, että minä niiden taivuttamana aina oikeita polkuja kulkisin. Ja ныне и пресно и во веки веков аминь. Премудрости исполни всех и крепости божественной, ипостасной премудрости Вышнего, Богородицы ради веры и вопиющих, Отец наш Божий, благословен еси. Kiitäkö veisoilla Herran Jumalan tekoja, sillä hän laskeutui juutalaisten nurukaisten ilotulisen pätsin ja muutti legendasteksi. Sen tähden ylistäkö Herran tekoja kaikina aikoina. Иисусе, сладчайший, спаси нас грешных, Тя, Иисусе, мой молю, як уже блудницу Иисусе, мой избавил, еси многих согрешений, так и имени Иисусе Христе, мой избави, очисти оскверненную душу мою, и Иисусе мой. Блойсин, Иисус, пеласта meidät syntiset, ой, Иисуксени, taipuen mielettömiin himoihin, и minä olen osoittautunut luontokappaleita mielettömämmäksi, ja olen tullut täydellisesti kurjan kaltaiseksi,
Mutta Jeesus, pelastajani, päästä minut tästä mielettömyydestä. Иисус, сладчайший спаси нас грешных, впадаю, Иисусе, в душу тленную, я разбойник, обнажился одежда, Иисусе, мой Бог отканный, ныне лежу ранами уязвен, ели Христе мой возли на мя и вино. Kaikkein pyhimmalta ja Jumalan synnyttäjä, pelasta meidät syntiset. Jumalan synnyttäjä, Maria, joka olet kuvaamattomasti Jeesusta ja Jumalaani Kristusta kantanut, rukoile häntä pelastamaan kaikista hädästä palvelijasi, jotka sinua ylistävät toja vieta tuntematon neitsyn. Пресвятая Владычица Богородица, спаси нас грешных, блажесны слова прияла еси, все носящего носила еси, млеком питала еси, маним питающего все чистое, и муж и поем, Господа пойте дела и превозносите во все веки. Kaikkein pyhimmalta ja Jumalan synnyttäjä, pelasta meidät syntiset. Mooses käsitti palavassa pensaassa sinun synnyttämisesi suuren salaisuuden. Nuorukaiset taas kuvasivat sen vielä selvemmin, seisoen liekeissä kuitenkaan palamatta. Voi pyhä kuolematon neitsyt, sen tähden sinua ylistämme kaikkina aikoina. Пресвятая Владычица Богородица, спаси нас грешных, прежде прелести обнажившаяся в ризу нетления, облекохомся Рождеством Твоим, и сидящий во тьме прегрешений, свет видихом света жилища Траковицы, тем Тебя поем во все веки. Kaikkein pyhimmalta ja Jumalan synnyttäjä, pelasta meidät syntiset. Voi neitsyt, sinun kauttasi ennen mykkinä olleet puhuvat, vitaaliset puhdistuvat, sairaat paranevat ja pahojen henkiolentojen joukot kukistuvat. Sinussa on ihmisille pelastus. Пресвятая Владычица Богородица, спаси нас грешных, миру росшее спасение, им же от земли на высоту взять и быхом, радуйся все благословенное, покровие, держава, стеной, утверждение поющим чистое. Господа, пойте дела и превозносите во все веки. Suojelijamme, Herran pyhät enkelit, rukoilkaa meidän syntisten puolesta. Oi hyvä Jumala, minulle lähettämä enkeli, vahvista elämääni, äläkä koskaan luovu minusta palvelijastasi. Святые ангелы Господни, хранители наши, молите о нас грешных. Ангел, Отец, суще благо, души мои, наставника и хранителя, приблаженне, воспеваю вовеки. Не алкон, Исалле я пояле, я пихалле, энгелле, оле минун суойельяни и вахвистаяни сина päivänä, jona kaikki ihmiset tuomitaan. Ja hyvät ja pahat teot tullessa koetellaan. И ныне и присно и во веки веков, аминь. Будь ими помощница и тишина Богородица, преснодева рабу Твоему, и не остави меня лишена быть Твоего владычества. Jumala statulta, Jumalan sana, joka meidän tähtemme tuli selittämättömästi liaksi pyhästä neitsestä, ja joka käsittämättömällä viisaudella tuli uudistamaan synnin kautta tuomion joutuneen Adamin, häntä me uskovaiset yksimielisesti ylistämme. Иисусе, сладчайший, спаси нас грешных, мы носию Иисусе, мы мытаря, блудницу, блудного щедрее Иисусе, разбойника предох Иисусе, мы в делях снудных и безместных Иисусе, но Ты, Иисусе, мы предварив, мы спаси. Сулайсин, Иисус, пеласта мэрет сюнтисет, Иисуксени кайки Адамиста алкаен эннен лакия и лайналайсина сюнтия тэхнеет, олен минä воиттанут химойссани. Mutta sinä, Jeesukseni, pelasta minut niin kuin parhaiten tiedät. Пресвятая Владычица Богородица, спаси нас грешных, да не отлучен буду, Иисусе, мой неизреченная Твоя слава, да не лучи части, Иисусе, шуя, сладчайшая Иисусе, но Ты медесны во овцам Твоим Христе, Иисусе, мой сочетав упокой, яко благоутробе. Kaikkein pyhimmalta ja Jumalan synnyttäjä, pelasta meidät syntiset. Jumalan synnyttäjä, Maria ainoa aviota tuntematon neitsyt, sinä kannoit kohdussasi Jeesuksen. Rukoile häntä poikaasi ja luojaa, että hän olisi laupias meille ja päästäisi kiusauksista, hädästä ja tulevasta tulesta ne, jotka sinun puoleesi rakkaudella kääntyvät. Пресвятая Владычица Богородица, спаси нас грешных, явилась и си просвещение наше утверждение, тем же вопиемте, радуйся, звездо незаходимое, водящее в мир великое солнце, радуйся, едем, отвергшее заключенный, чистое, радуйся, сосуде мира неистощимое, на те излиянное приемшее. Kaikkein pyhimmalta ja Jumalan synnyttäjä, pelasta meidät syntiset. Sinusta tuli valistajamme ja turvamme, sen tähden huudamme sinulle. Iloitse laskematon tähti, sinun kauttasi ilmestyi maailmalle aurinko. Iloitse puhdas, jonka lukituneedeni naukaisit. Iloitse malja, jonka sait ottaa vastaan päällesi vuodatetun ehtymättömän mirhan.
Пресвятая Владычица Богородица, спаси нас грешных, стань благоговейна дому Бога нашего и возопием, радуйся миру, Владычица, радуйся Мария, Госпожа всех нас, радуйся едино непорочная в женах и добрая, радуйся столб и огненный, водящий вышнюю жизнь человечеству. Вайкем пихи валкия тарималан синнюттая, пеласта меидет синтисет, iloitse ainainen neitsyt laupiaan kyykkysen synnyttäjä, iloitse kaikkien hurskaiden ylistys, iloitse kärsivien kruunu, iloitse kaikkien vanhuskaiden jumalallinen kaunistus ja meidän uskovaisten pelastus. Господи Иисусе Христе Боже наш, помилуй нас, пощади Боже наследие Твое, грехи наши все презрев ныне на сие имя молящую Тебя на земле без семена Тебя росшую, великие ради милости восхотевших вообразились в Христе в человечество. Herra Jeesus Kristus, meidän Jumalamme, armahda meitä. Ole minulle armollinen, sinä ainoa pelastajani, sillä sinä olet laupias ja armollinen. Ja tee minut arvolliseksi lukeutumaan vanhuskaitten joukkoon. Святи ангели Господни, хранители наши, молите о нас грешных, мыслите ими присно и творите, Господине ангели, благое и полезное, даруй, яко сильными в немощи и непорочного. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle. Koska sinulla on uskallus taivaallisen kuninkaan edessä, niin rukoile muiden ruumiittomien voimien kanssa, että Herra armahtaisi minua kurjaa. И ныне и присно и во веки веков, аминь. Много дерзновений, мощи Дева, умножим усесть Тебе, приложими от усы разрешениями, подожди спасение молитвами Твоими. Рукалкам, Herra, Herra armада. Valtias Herra Jeesus Kristus, meidän Jumalamme, joka sanomattomasta ihmisrakkaudestasi aikojen täyttyessä tulit lihaksi ainaisesta neitseästä Mariasta, me sinun palvelijas oivaltias ylistämme pelastavaista kaitselmustasi meistä, veisaamme sinulle, sillä sinun kauttasi me tulimme tuntemaan Isän ja veisten kiitämme sinua, sillä sinun tähtesi Pyhä Henki tuli maailmaan, kumaramme puhtainta äitiä, joka palveli niin pelättävän salaisuuden täyttymisessä. Ylistämme sinua ympäröivä enkeliukkoa, joka sinun kunniasi veisaten palvoo. Ylistämme autuaaksi edelläkävijäsi Johannesta sinun kasteasi, oi Herra. Kunnioitamme profeettia, jotka sinusta ennustivat kunniaa. Kannamme pyhille apostoleillesi juhlaa, viettämme marttyyrien muistolle. Kunnioitamme pappiasi, kumaramme pyhittielesi ja kaikkia sinun vanhuskaitasi seuraamme. Kaiken tämän suuren ja kuvaamattoman pyhien jumalallisen joukkoon me sinun palvelijasi tuomme esirukoiloiksemme sinun ylelarmollisen Jumalan eteen, ja niin pyydämme anteeksi antoa rikkomuksillemme, anna meille kaikki anteeksi kaikkien sinun pyhäsi tähden, mutta erittäinkin sinun pyhästä laupeudestasi kiitetty olet sinä iankaikkisesti, aamen. Suuri kuningas, kaikki valtias, armollinen Herra Jeesus Kristus, minun Jumalani, katso minä suuri syntinen tuon esirukoilijakseni eteesi, viattimimman äitisi, puhtaamman neitsen Jumalan synnyttäjän valtiattaren, joka sanomattoman laupäätis tähden synnytti meille sinut lihaan tulleen Kristuksen meidän Jumalamme, joka laupiana kantaa esirukouksia koko maailman kristikunnan puolesta. Hänen esirukouksensa tähden, Herra Jeesus Kristus, meidän Jumalamme, osoita suuruutesi, armosi ja laupaatesi minussakin kurjassana anteeksi minun syntini ja sua minun perjäs, minun valkuntasi, kaikkien pyhien joukossa päättymättömässä ja kaikkisuudessa, aamen. Pyhä Kristuksen enkeli langeten eteesi, rukoilen sinua pyhä suojelijani, jonka pyhässä kasteessa olen saanut syntisen sieluni ruumini valvojaksi. Laiskuudellani ja huonolla tottumuksillani olen paettanut pyhä valkeuttasi ja karkottanut sinut luotani. Valehdellen, panetellen, kadehtien, tuomitten ylen katsoen, olen tottelematon veden vihaa ja pitkävihainen, rahanaane, haurillinen, äkkipikainen, saita, ylen syöjä ja juoja, turhanpuu ja pahoilla viekkala ajatuksilla, ylpeillä käytöksillä sekä aina omavaltaisesti, kiihkeästi, haluten kaikkia liallista. Minä olen tehnyt sellaista, jota sanattomat luotukappaleetkaan eivät tee. Voi kurjaa omavaltaisuuttani, kuinka voitkaan katsoa tai lähestyä minua saastaisen elämän kaltaista. Millaisin silmin sinä, Kristuksen enkeli, katsotkaan minua, joka elättävillä teollani palvelen pahaa? Kuinka voin edes pyyntää anteeksiantoa katkerille pahalle viekkaalle teollani, joihin kaikkina päivinä, öinä, joka hetki lankean? Mutta kuitenkin minä heittäydyn nyt eteesi ja rukoilen sinua, pyhä suojelijani. Ole armollinen minua, syntistä ja kelotonta palvelijasi kohtaan, pyhillä rukouksellasi auta ja suojele minua, minun taistellessani kavalan vastustajani kanssa ja tee minut osalliseksi Jumalan valkuntaan, kaikkien pien joukossa, aloitti nyt aina ja iankaikkisesti. Amen.
kunnia olkoon sinulle, Kristus, meidän Jumalamme, meidän toivomme kunnia sinulle. Kunnia olkoon Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle, taivaallisesti ja aamen, iralla, siunaa. Kristus, tosi Jumalamme, puhtaamme äitinsä Jumalan kantajan pyhittäjä, isiemme ja kaikkien pyhiensä esirukouksien tähden, olkoon meidät armollinen ja pelastukoon meidät. Hyvyydessään ja ihmisratkaudessaan siunatkaa minua, pyhät isät, veljet ja sisaret, antakaa minulle synnisillä anteeksi, millä olen syntiä tehnyt kuluneena päivänä tänä hetkenä. Lukemattomia syntiä olen tehnyt sielolleni, ruumiillani, sanoiltaan, ajatuksiin, tuomitsemme kaikilla tunteillani. Jumala, arvostan, antakoon minä anteeksi ja armahtakoon meitä kaikkia. Rukolkaa me, Herra, valtakuntamme päämiehen ja koko esivallan puolesta. Rukolkaamme metropoliittamme Arsenin isämme arkkimandrin että Sergeen ja koko kristiveljestämme puolesta. Meitä vihaavien ja rakastavien puolesta. Niiden puolesta, jotka armahtavat ja palvelevat meitä. Jotka ovat käskeneet meitä kelvottomia rukoilemaan heidän puolestaan. Vangittujen vapautumisen puolestaan. Poissa olevien isiämme ja veljemme puolestaan, matkustavien puolestaan, sairaiden puolestaan, rukolkaamme maan hedelmien runsauttaan, ja jokaisen oikeauskoisen kristityn sielun puolestaan. Kunnioittakaamme kirkkokuntamme piispaan tämän pyhän luostarin hyvän tekijän muistoa. Vanhempiamme ja kaikkien täällä ja kaikkialla muualla läpäivien edesmenneiden isiämme, veljemme ja sisaremme muistoa, lausukaamme heidän puolestaan. Pyhien isiämme ja rukouksien tähden, Herra Jeesus Kristus, meidän Jumalamme, armahda meitä. Amen.